Ennätä se rekan on Vähän vikaa. Tää ei ollut ihan ajatus. Ei. Ei. Ai musta tuntuu jotenkin... Tulee tätä ajatus. Olet heilottamaan tämä ohje. Mä en mene tuohon. Aika karua puuhaa. Ja kuka tän on keksinyt, niin... Ei oo kyllä järin. Kuvaus. Sä varmaan elämässäkin kävelet sinne rekan eteen ja nostat nokkaa toiseen paikkaan. Rikke rekkamies. Rikke@rekkamies.com. Älä nyt tuu käsittää Niin voi. Eikö se ole hyvä, että on siellä pyörät ihan Mä en kestä sitä.